Kolmas Mooseksen kirja, 15 ja 16 luku. 15 luku. Miehen ja naisen sukupuolisaastaisuutta koskeva laki. Ja Herra puhui Moosekselle ja Aaronille sanoen, puhukaa israelilaisille ja sanokaa heille, jos jollakin kenellä tahansa on elimistään limaan vuoto, on hänen vuotonsa saastainen. Hänen vuotonsa saastaisuus on se, sellainen, että hän niin hyvin silloin, kun hänen elimestään vuotaa, kuin silloin, kun hänen elimensä pidättää vuodon, on saastainen. Jokainen vuode, jossa vuotoa sairastava lepää, tulee saastaiseksi. Ja jokainen istuin, jolla hän istuu, tulee saastaiseksi. Ja se, joka koskee hänen vuoteensa, pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja se, joka istuu istuimilla, jolla vuotoa sairastava on istunut pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja se, joka koskee vuotoa sairastavan ruumiisen pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja jos vuotoa sairastava sylkee puhtaan ihmisen päälle, niin tämä pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen ilta asti. Ja jokainen satula, jossa vuotoa sairastava ratsastaa, tulee saastaiseksi. Ja jokainen, joka koskee mihin hyvänsä, mikä on ollut hänen allaan, olkoon saastainen ilta asti. Ja joka sellaista kastaa pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen ilta asti. Ja jokainen, johon vuotoa sairastava koskee, ennen kuin on huuhtonut käteensä vedessä, peskön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja saviastia, johon vuotoa sairastava koskee, rikottakoon, mutta jokainen puuastia huudottakoon vedessä. Ja kun vuotoa sairastava tulee puhtaaksi vuodostansa, niin hän laskekoon puhtaaksi tulemisestaan 7 päivää ja sitten peskön vaatteensa ja peskön ruumiinsa raikkassa vedessä, niin hän on puhdas. Ja 8. päivänä hän ottakoon 2 metsäkyykkystä ja 2 kyykkysenpoikaa ja tulkoon Herra eteen ilmestysmajan ovelle ja antakoon ne papille. Ja pappi uhratkoon ne toisen syntiuhriksi ja toisen polttouhriksi. Näin pappi toimittakoon Herra edessä hänelle sovituksen hänen vuodostansa. Kun miehellä on ollut siemenvuoto, hän pesköön hän koko ruumiinsa vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja jokainen vaatekappale ja jokainen nahka, johon siemenvuota on tullut, pestäköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja kun mies on maannut naisen kanssa ja vuodattanut siemenensä, peseytykööt he vedessä ja olkoon saastaiset iltaan asti. Ja kun naisella on vuoto niin, että verta vuotaa hänen ruumistansa, olkoon hän kuukautistilassaan 7 päivää ja jokainen, joka häneen koskee, olkoon saastainen iltaan asti. Ja kaikki, minkä päällä hän lepää kuukautistilansa aikana, tulee saastaiseksi. Ja kaikki, minkä päällä hän istuu, tulee saastaiseksi. Ja jokainen, joka hänen vuoteeseensa koskee, pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja jokainen, joka koskee istuimeen mihin hyvänsä, jolla hän on istunut, pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Ja jos joku koskee esineeseen, joka on hänen vuotellaan tai istuimella, jolla hän on istunut, olkoon saastainen iltaan asti. Ja jos mies makaa hänen kanssaan ja hänen kuukautistansa tulee hänen päällensä, olkoon hän saastainen 7 päivää ja jokainen vuode, jossa hän lepää, tulee saastaiseksi. Jos naisen verenvuoto kestää kauan aikaa, vaikka ei ole hänen kuukautisaikansa, tai jos se jatkuu hänen kuukautisaikansa ohitse, pidettäköön hänet koko vuotonsa ajan saastaisena, niin kuin hänen kuukautisaikanaankin hän on saastainen. Jokaisesta vuoteesta, jossa hän lepää vuotonsa aikana, olkoon voimassa, mitä on säädetty hänen kuukautisaikansa käyttämästään vuoteesta, ja jokainen istuin, jolla hän istuu, tulee saastaiseksi, niin kuin hänen kuukautisaikanaankin. Ja jokainen, joka niihin koskee, tulee saastaiseksi, hän pesköön vaatteensa ja peseytyköön vedessä ja olkoon saastainen iltaan asti. Mutta kun hän tulee puhtaaksi vuodostansa, laskekoon 7 päivää ja sitten hän on puhdas. Ja 8. päivänä hän ottakoon 2 metsäkyykkystä ja 2 kyykkysenpoikaa ja tuokoon ne papille ilmestysmajan ovelle. Ja pappi uhratkoon toisen syntiuhriksi ja toisen polttouhriksi. Näin pappi toimittakoon Herran edessä hänelle sovituksen hänen saastaisesta vuodostaan. Näin teidän on varoitettava israelilaisia saastaisuudesta, etteivät he saastaisuudessaan kuolisi, jos saastuttavat
minun asumukseni, joka on heidän keskellänsä. Tämä on laki miehestä, joka sairastaa vuotoa, ja miehestä, jolla on siemenvuoto ja joka tulee siitä saastaiseksi, ja naisesta, jolla on kuukautisensa, ja miehestä ja naisesta, jotka sairastavat jotakin vuotoa, sekä miehestä, joka makaa saastaisen naisen kanssa. 16. luku, suuri sovituspäivä. Ja Herra puhui Moosekselle sen jälkeen, kun kaksi Aaronin poika oli kuollut, joita kuolema kohtasi, kun he astuivat Herran eteen. Ja Herra sanoi Moosekselle, sano veljellesi Aaronille, älköön hän joka aika menkö pyhimpään esiripun sisäpuolelle armoistumme eteen, joka on arkin päällä, ettei hän kuolisi, sillä minä ilmestyn pilvessä armoistumen kohdalla. Mutta näin Aaron menköön pyhimpään. Hänellä olkoon mukana mullikka syntiuhriksi ja oinas polttouhriksi. Ja hän pukekoon pyhän pellava ihokkaan yleensä, peittekön häpynsä pellava kaatioilla, yöttekö itsensä pellava vyölle ja pankoon pellava sen käärälläkin päähänsä. Nämä ovat pyhät vaatteet ja hän peskööön ruumiinsa vedessä ja pukekoon ne yleensä. Ja hän ottakoon israelilaisten seurakunnalta kaksi kaurista syntiuhriksi ja yhden oinaan polttouhriksi. Ja Aaron tuokoon oman synti uhri mullikkaansa ja toimittakoon sovituksen itsellensä ja perheellensä. Sitten hän ottakoon ne kaksi kaurista ja asettakoon ne Herran eteen ilmestysmajan ovelle. Ja Aaron heittäköön arpaa niistä kahdesta kaurista, toisen arvan Herralle ja toisen Asaselille. Ja Aaron tuokoon sen kauriin, jonka arpa määräsi Herralle, ja uhratkoon sen syntiuhriksi. Mutta se kauris, jonka arpa määräsi Asaselille, asetettakoon elävänä Herran eteen, että sille toimitettaisiin sovitus, ja se sitten päästettäisiin erämaahan Asaselille. Sen jälkeen Aaron tuokoon oman syntiuhrimullikkansa ja toimittakoon sovituksen itsellensä ja perheellensä ja teurastakoon oman syntiuhrimullikkansa. Ja hän ottakoon hiilipannun täyteen tulisia hiiliä alttarilta, joka on Herran edessä, ja kahmalonsa täyteen survattua hyvänhajuista suitsuketta ja vieköön ne esiripun sisäpuolelle. Ja hän pankoon suitsukkeen tuleen päälle Herran eteen niin, että suitsutus pilvenä peittää lain arkin päällä olevan armoistuimen, ettei hän kuolisi. Ja hän ottakoon mullikan verta ja pirskottakoon sitä sormellaan armoistuimen etupuolelle ja armoistuimen eteen hän pirskottakoon sormellansa verta 7 kertaa. Sitten hän teurastakoon kansan syntiuhrikaurin ja vieköön sen verta esiripun sisäpuolelle ja tehköön sen verellä, niin kuin hän teki mullikan verellä, piskottakoon sitä armoistuimelle ja armoistuimen eteen. Ja näin hän toimittakoon pyhäkölle sovituksen israelilaisten saastaisuudesta ja heidän rikoksista, olivatpa heidän syntinsä minkälaiset tahansa. Näin hän tehköön myös ilmestysmajalle, joka on heidän tykönänsä, keskellä heidän saastaisuuttansa. Älköön yhtään ihmistä olko ilmestysmajassa, kun hän tulee toimittamaan sovitusta pyhimmässä, siihen saakka, kunnes hän sitä lähtee ja on toimittanut itsellensä ja perheellensä ja koko Israelin seurakunnalle sovituksen. Sitten hän lähteköön sieltä alttarin ääreen, joka on Herran edessä, ja toimittakoon sille sovituksen, ja hän ottakoon mullikan verta ja kaurin verta ja sivelköön sitä alttarin sarviin ympäri. Ja hän pirskottakoon sormellansa sen päälle verta 7 kertaa ja puhdistakoon ja pyhittäköön sitä israelilaisten saastaisuudesta. Ja kun hän on loppuun toimittanut pyhäkön ja ilmestysmäjän ja alttarin sovittamisen, tuokoon hän sen elävän kauriin. Ja Aaron laskekoon molemmat käteensä elävän kauriin pään päälle ja tunnustakoon siinä kaikki israelilaisten pahat teot ja kaikki heidän rikkomuksensa. Olipa heillä mitä syntejä tahansa ja pankoon ne kauriin pään päälle ja lähettäköön sen sitä varten varatun miehen viemänä erämaahan. Näin kauris kantakoon kaikki heidän pahat tekonsa autioon seutuun ja kauris päätettäköön erämaahan. Ja Aaron menkö ilmestysmajaan ja riisuko yltänsä pellava vaatteet, jotka hän oli pukenut päällensä mennessänsä pyhäkköön, ja jättäkö ne sinne. Ja hän pesköön pyhässä paikassa ruumiinsa vedessä ja pukeeko ylle omat vaatteensa. Sitten hän lähteköön sieltä ja uhratkoon sekä omat polttouhrinsa että kansan polttouhrin, ja toimittakoon niin sekä itsellensä että kansalle sovituksen. Ja syntiuhrin rasvan hän polttakoon alttarilla, ja se, joka päästi kauriin Asaselille, pesköön vaatteensa ja pesköön ruumiinsa vedessä ja sitten hän tulkoon leiriin. Ja syntiuhri mullikka ja syntiuhri kauris, joiden veri tuotiin sovitukseksi pyhäkköön, vietäköön leiri ulkopuolelle ja niiden nahkalihaa ja rapaa poltettakoon tulessa. Ja se, joka ne polttaa, pesköön vaatteensa ja pesköön ruumiinsa vedessä ja sitten hän tulkoon leiriin. Tämä olkoon teille ikuinen säädös 7. kuussa kuukauden 10. päivänä, kurittakaa itseänne.
paastolla, älkääkä yhtäkään askaretta toimittako. Älköön maassa syntynyt, älköönkö muukalainen, joka asuu teidän keskellänne. Sillä sinä päivänä toimitetaan teille sovitus teidän puhdistamiseksenne, kaikista synneistänne te tulette puhtaaksi Herran edessä. Se olkoon teille levonpäivä, kurittakaa silloin itsenne paastolla, se olkoon ikuinen säädös. Ja sovituksen toimittakoon se pappi, joka on vuodeltu ja joka on vihitty papin virkaan isänsä sijaan. Hän pukeekoon yleensä pellava vaatteet, pyhät vaatteet ja toimittakoon sovituksen kaikkein pyhimmälle ja sovituksen ilmestysmajalle ja alttarille sekä sovituksen myös papeille ja kaikille seurakunnan kansalle. Tämä olkoon teille ikuinen säädös, että toimitatte israelilaisille sovituksen kaikista heidän synneistänsä kerran vuodessa. Ja hän teki niin kuin Herra oli Moosekselle käskyn antanut.